Nauhoitus tähti päälle. Nythän tässä on tehtävä niin... Onko se nyt hyvässä asennossa? On. Oho! Ai! Tää on okei. Lattiassa vie. Tehdään taas kohta mopovideoita. Mä juuri tilasin aivan brand new moottorin 50-sen. Laatakohan 70. No mut kuitenkin siis lukee 50cc, niin tähän runkoon. Ja laitan sen tähän, näin niin saatte mopovideoita. Ja tämä tulee sitten myyntiin sillä moottorilla. Se on ihan uusi kone. Niin niin kuin kyllä tämäkin, mutta kun tässä on kisasähköt ja niin kaikkia pelottaa tämä, kun tässä on tällainen sen näköinen moottori, että tämä ei mene kaupaksi sen takia, sitten kaikki sanoo, että kyllähän sen huomaa, että tuo on isompi kone heti, että no nyt tulee kiiltävän musta kromiosilla oleva vannamotorissa myytävä moottori tähän näin, ja sitten tämä myydään kovassa näkyviin, siis tämä ei tule siihen hintaan, tämä myydään erikseen sellaiselle, joka uskaltaa laittaa sen vaikka mummon rollaattoriin. Niin täällä on vannamotorin putketkin nämä korkeammat. Tässä on siikkumat, no tietysti te, jotkut murmeet haluaisivat alakautta se peili. Ne on muuten aivan periseestä, kuka sitä nyt kainaloitaan rattelee turvallisuuden takia. Tässä on vitusistit kahvat, missä on peilit kiinni, millä näkee myös taakse, mikä edistää sun omaa hyvinvointia ja turvallisuutta. Että sä näet sieltä, että onko siellä takana tulossa joku sitten. Tässähän on uudet smotot. Nyt mä vaihan siihen sitten ihan uuden koneen ajamattoman. Se tulee tässä ihan... Mitähän päivä nyt on? Tätä ollaan keskiviikon puolella. Oho! Se on kohta 4:30. Vittu, kun mä nukahin tuohon kattelessa niin telkkarin tyhmiä ohjelmia, kun ei sieltä tullut mitään hyvää, niin... Ranni on kipeä, vaikka ei saanut sähköiskujakaan niistä mun lamppuasennuksista, mistä tuli helvetin hienot. Ei mitään, vannamotorille tulee uusi 50 kone. Harvemmat masait on kilvessä. Tän hinnaksi tulee sillä uudella koneella. Se on 1200, niin siihen saa nastarenkaat mukaan. Katsotaan sitten sitä hintaa. Mä laitan sen ensin tähän. Kaikki uudet kaasarit ja kaikki tulee just siihen sopivat. Eli se on se vannamotorin moottoripaketti. No tässä on uudet ketjut ja kaikki ja... En tiedä mitä mä tämän pakoputken sitten tekisin, että onks tässä tullut pakoa paljon kauempana kuin vakiokoneessa. Tää tekemään heidän puolesta siirtää, mä en tiedä miten se tulee tuolta. Ei, siihen saa jäädä tää vitu hyvä perinneputki. Tääkin voi jäädä tämä lataussysteemi. Tähän saa laturi ja pissokkeen sitten. Ja... No sähköäännöstys nyt ei taida saa. Mä ensin mietin, että ostanko mä sellaisen moottorin tähän, missä on pakkiki. Tässä on kalibroitut sigmat. Kyllä pärähtää.
Joo, ei mulla nyt sen ihmeellisimpiä asioita tässä ollut. Mulla on tämän lataukseen tai pikkuhiljaa tuossa kohta kömpiin sänkyyn nukkumaan. Kohta. No niin, hyvää yötä. Tai oikeastaan huomenta. Se on morjens.